ei kannata mennä 4 jälkeen. Voiko ne lihapullat tehdä jo huomenna? Kai ne voi, jos ne säilyy. Mistä mä sut kysyn? Sen takia mä kysyin sitä. Mä en oikein tiedä. Ei kukaan syö sitä. Kuka? Joku syö sitä ohi mennä. Syö. Siinä on kyllä muillekin päiville pakko oli laittaa ne luohisuita ja ei ole niin kannustavaa. Sitten me tehtiin sitä Karjalan paistia. Ihanaa, voi että. Ihan Että mahtavaa. kyllä ollaan jouluhommia Kapen kanssa tehty. 2 kinkkua Osmollekin paistettiin ja sitten Karjalan paistia. Ja me ja Toni helät joskus. Ja milloin helät sitten oli viimeinen? 6. Niin, mutta samalla kun se sitten katsoo aina tablettia, vaan onko joulusia tabletilla oikeasti paljon? Joo. Mä oon kattonut illasta tähän asti. No pitää yrittää oikeasti rajoittaa. Ei voi niinku, ei voi. Mm. Et kapea